Hei kaikille! Tällä videolla tehdään käsitöitä. Mua puraisi pitkästä aikaa ompelukärpänen keskellä kesää. Olin hankkinut tämän ison palan mustaa palettikangasta jo viime vuoden puolella ja pitkään pohtinut, mitä haluaisin siitä tehdä. Jonkinlainen ihonmyötäinen mekko oli mielessä ja lopulta löysin saamiani käsityölehtiä selaamalla tämän pikkujoulukauteen suunnitellun luomuksen. Mekko on alun perin suunniteltu trikookankaalle, joten hankin yläosaa varten yksiväristä mustaa trikoota ja alaosan päätin tehdä tuosta paljettikankaasta. Alaosaa varten mulla oli entuudestaan tummansinistä vuorikangasta, jonka koostumuksesta en valitettavasti ole perillä. Lisäksi hankin pitkän vetoketjun ja arvelin siten voivani kiertää joustamattoman palettikankaan asettavat rajoitukset vaatteen pukemiselle. Spoileri, olin enemmän tai vähemmän väärässä, mutta palataan tähän myöhemmin. Aivan ensin, kuten on jo tuttua teille, jotka olette nähneet aiempia ompeluvideoitani, piti jäljentää kaavat omiksi kappaleikseen käsityölehtien mukana tulevilta kaava-arkeilta. Papereiden, kynien ja saksien kanssa lattialla könyäminen oli lievästi hikistä puuhaa ja sai minut jälleen pohtimaan, miksi ihmeessä teen niin usein isoimmat ompeluprojektini kesän kuumimpaan aikaan. Tapanani on aina merkitä valmiisiin kaavoihin kaavan alkuperä, eli tässä tapauksessa suuren käsityölehden numero, vaatemallin numero, kaavan oma numero ja vielä koko, jossa kaavan piirsin. Näin ei tarvitse myöhemmin arvutella mitään yksityiskohtaa, vaan kaavat voi ottaa uudelleen nopeasti käyttöön. Tässä välissä totesin, että vuorikankaani on herkästi rypistyvää laatua ja silitin säilytyksessä syntyneet taitteet pois. Muutenkin yritin muistaa käyttää silitysrautaa saumojen tasoittamiseen jokaisen työvaiheen jälkeen, koska se oikeasti vaikuttaa lopputuloksen siisteyteen. Trikoo ja paljettikankaat pysyvät itsestään sileinä, joten niitä ei tarvinnut silittää ennen kankaiden leikkaamista. Seuraavaksi kiinnitin kaavat kankaisiin ja leikkasin mekon osat ohjeiden mukaisesti sauma- ja päärmeen varoineen. Palettikankaan leikkaaminen oli yllättävän helppoa ja onneksi tajusin olla käyttämättä työhön hienoja kangassaksiani, sillä niille ei todennäköisesti olisi käynyt kovin hyvin. Leikkaamisen seurauksena paljetteja oli aivan joka paikassa ja sain imuroida niitä lattialta vielä moneen kertaan projektin edessä. Wow. No niin, tässä on kaikki valmiit kankaat leikattuna, eli etukappaleen yläosa, takakappaleen yläosa. Tuossa on taiteltuna kaksin kerroin etu- ja takakappaleet helmasta. Tuossa on rusettiin tarvittavat kappaleet. Tuossa on helman vuorikankaat ja sitten tässä on vielä rusettia varten nauha. Vuorikankaasta leikatut palat kaipasivat jälleen silitystä, mutta tämän hoidettuani kiinnitin ne alaosan kappaleisiin ensin nuppineuloilla ja sitten ompelukoneella.
Vuorikankaan tarkoitus oli tässä projektissa ennen kaikkea suojata ihoa, sillä palettikankaan nurjapuoli on melko karkean tuntuinen ja ihon myötäisessä mekossa sellainen käy äkkiä liian epämukavaksi. Pelkästä trikoosta tehdyssä mekossa vuorikangasta ei tietenkään tarvitse, joten tämä oli ihan itse itselleni aiheuttama ylimääräinen työvaihe. Toinen ommeltava työvaihe ja ensimmäinen ohjeen mukainen kohta oli olkasaumojen ompelu. Näin yläosan etu- ja takakappale yhdistyivät toisiinsa joksikin hieman paitaa muistuttavaksi asiaksi. Pääntielle tuli myös samasta trikookankaasta kaitale, jonka kiinnittäminen sujui kerrankin juuri niin kuin piti. Tää on niin tyydyttävää, mä osasin kerrankin leikata ja ommella just oikein mittaisen päänteen kaitaleen tähän pääntielle. Se menee niin nätisti tähän. Ei yhtään tarvinnut venyttää mistään kohtaa. Ei tarvinnut kerätä kangasta, koska sitä olisi ollut liikaa jossain kohtaa. Tää on niinku just sopiva. Ai että. Ompelemisen jälkeen viimeistelin työvaiheen vielä silittämällä päänteen kaitaleen tasaiseksi ja olkasaumat auki nurjalta puolelta. Olkapäiden kohdalle tuli ommella laskokset ja toiselle olalle rusetti koristeeksi ja tämä aiheutti ensi alkuun hieman päänvaivaa. Ohjeita seuraamalla ja kangasta käsissä pyörittelemällä hoksasin kuitenkin mitä oli tarkoitus tehdä. Vasemman olan laskokseen tuli napin läpi ja rusetin loihdin sitä varten leikatuista kangaspaloista. Se ei ole kaunis, mutta se on napin läpi. Valmiin rusetin sujautin napin läpeen ja ompelin käsin muutaman piston sen kiinnittämiseksi paikoilleen. Koska rusetti on samaa kangasta kuin muu mekon yläosa, se ei kovin hyvin kameran linssin läpi erotu, mutta tällainen huomaamattomampi koriste sopii vaatteeseen hyvin, kun koko alaosa on kuitenkin hyvin katseen kiinnittävää kimaltelevaa palettikangasta. Seuraavaksi pääsin kasaamaan mekkoa ihan kunnolla, kun tuli aika kiinnittää juuri valmistunut yläosa alaosan kappaleisiin. Etupuolelle vyötärön kohdalle tuli rypytystä, jota varten pujotin pari lankaa lähelle yläosan etukappaleen alareunaa ja kiristin lankoja sen verran, että yläosan leveys sopi yhteen etupuolen helmakappaleen leveyden kanssa. Joka ikisen projektin kohdalla mä sanon itselleni, että nyt mä olen huolellinen, kun mä leikkaan kankaita. Mutta tässä taas nähdään, että en ollut tarpeeksi huolellinen. Siis mä keräsin tätä kangasta nyt tähän oikeaan mittaan. Ja kuten näemme, niin tällä puolella on 1, 2, 3, 4, 5. Ja
ehkä 5,5 tällaista laskosta, ja tällä puolella on vain 1, 2, 3 meeviä, koska jostain syystä tämä puoli on lyhyempi kuin tämä puoli, vaikka ihan kaaveen mukaan leikkasin kankaat ja luulin olevani tarkempi. Mutta tästä pienestä epäonnesta huolimatta tämä on nyt ihan siinä kunnossa, että mä voin ommella tän etukappaleen yläosan ja alaosan nyt toisiinsa. Ja jatketaan sitten. Tää laskusten kerääminen on kyllä oma hommansa, mutta suhteellisen kivuttomasti tää meni tällä kertaa. Kun rypyt ja laskokset olivat kohdallaan, ompelin etukappaleet kiinni toisiinsa. Takakappaleet oli kaavoitettu jo valmiiksi toisiinsa sopiviksi, joten niiden kohdalla rypytystä ei tarvinnut tehdä ja pääsin suoraan ompelemaan. Nyt mekko alkoi näyttää jo kokonaiselta vaatteelta. Seuraavaksi oli aika ommella mekon sivusaumat. Tein ensin sen sivun, jolle ei tullut vetoketjua, ja ompelin ohjeen mukaisesti 1 senttimetrin sauman varalla. Sivusaumat ovat tässä mekossa sen verran pitkiä, että ommellessa alalanka loppui kesken ja sitä piti puolata lisää. Ensimmäisen sivusauman valmistuttua ilmeni kuitenkin ongelma. Okei, ensinnäkään mä en voi ymmärtää, että miksi tästä on tullut näin pitkä. Ja sitten toisekseen, täällä ei minä riittää tää leveys. Ongelman ratkaisua. Ratkaisuksi tuli ratkominen, eli purin juuri ompelemani sivusauman auki ja ompelin sauman uudelleen, tällä kertaa niin lähetäkankaiden reunoja kuin pystyin. Toiseen sivusaumaan sommittelin vetoketjun ja tämänkin asettelin mahdollisimman lähelle reunoja, jotta saisin kankaista irti kaiken väljyyden, mitä niillä vain oli annettavanaan, mikä ei ollut kovin paljon. Vetoketju testissä ennen ompelua ja voin sanoa, että tästä tulee tiukka mekko. Mutta mulla onkin toisaalta tää paita täällä alla, niin se vähän huijaa. Mutta joo, nyt pääsen vihdoin ompelemaan vetoketjua. Saatana mikä työmaa. Vetoketjun kiinnittämisen jälkeen mekko oli kasassa ja jäljellä oli enää kädenteiden sekä helman sauman varojen huolittelua. Huomasin helmaa ommellessa, että vuorikangas haluaa lähteä hapsottamaan todella villisti, ja tämä tekee vetoketjun sulkemisesta hankalaa, kun yksittäiset langanpäät menevät vetoketjun hampaiden väliin. Niinpä tikkasin kaikki vyötärö- ja sivusaumien saumanvarat kiinni kankaaseen myös käyttömukavuuden parantamiseksi. Ei ole kivaa, jos sinne tänne sojottavat saumanvarat hankaavat ihoa, varsinkin kun kyseessä on muovisilla paljateilla koristeltu kangas. Tässä on valmis paljettimekko kaikessa komeudessaan ja ahtaudessaan. Mekko on erittäin kiinnostavan näköinen, vaikka itse sanonkin, ja tiukkuudestaan huolimatta se myös toimii. Mekon saa päälle ja pois, ja vetoketjua avattua ja suljettua ilman sen suurimpia vaikeuksia. Molemmin puolin helmaa on halkiot, joiden ansiosta ei tarvitse kävellä ihan kanan askelin, ja alaosan vuoritus takaa sen, ettei paljettikangas pääse koskettamaan ja potentiaalisesti ärsyttämään ihoa.
Kokonaisarvosanaksi antaisin itselleni tästä projektista asteikolla 1–10 kohtuullisen 6. Muutamia huomioita siitä, mitä tekisin nyt toisin, jos aloittaisin projektin alusta samoilla materiaaleilla. Ensinnäkin tuo palettikankaan joustamattomuus pitäisi ottaa huomioon muutenkin kuin vain vetoketjulla, eli jo kaavoja piirtäessä alaosa olisi pitänyt tehdä kokoa tai 2 isompana. Tällä tavoin mekosta ei olisi tullut aivan niin kireä kuin nyt. Toinen vaihtoehto olisi ollut lisätä tuota yläosassa käyttämääni mustaa trikokangasta alaosan sivusaumoihin, jolloin mekko joustaisi enemmän, mutta palettikangas olisi silti edelleen hallitsevassa asemassa kokonaisuuden ulkonäössä. Pukemista helpottamaan vetoketjun olisi voinut laittaa myös toiseen sivusaumaan. Luultavasti testaan ensin mekkoa kunnolla laittamalla sen päädäni johonkin sopivaan tilaisuuteen ja katson, miten epämukavaksi se todella osoittautuu, ja sen jälkeen teen mahdollisesti joitakin muutoksia. Se tosin tietää valtavaa määrää saumojen purkamista, mistä en ole kovin innoissani. Pyrkimyksenä on kuitenkin saada mekko oikeasti käyttöön, sillä yritän kovasti olla sellainen ihminen, joka ei omista mitään turhaa eikä hamstraa vaatteita kaappeihinsa, vaan oikeasti käyttää kaikkea, mitä niistä kaapeista löytyy. Mulla on kuitenkin suunnitteilla vielä pari käsityöprojektia tälle vuodelle, joten jos niiden näkeminen kiinnostaa, tämän kanavan saa kaikin mokomin tilata ja myös laittaa ilmoitukset päälle, niin et jää paitsi tulevista julkaisuista. Jos tämän nimenomaisen mekkoprojektin seuraaminen miellytti, käy antamassa videolle peukku ja vaikka joku kiva kommentti, niin tulen iloiseksi. Kiitos paljon kun katsoit videon loppuun saakka. Ensi kertaan!